Totuuttahan sinä tulit täältä hakemaan. Mutta vapauttaako se meidät? Anteeksi. Minä synnytin sinut. Minä en nähnyt mitään muuta vaihtoehtoa. Minun piti kadota. Kokonaan. Niin, että Ainoa ei enää ole. Autatko minua vielä? Tämä on mahdoton yksin. Auta minua. Kun sinä synnyit, sinä et päästänyt ääntäkään. Minä mietin, miten niin pieni ihminen voi olla niin vahva. Sinulla oli tarkka katse. Tarkkailit kaikkea ihan niin kuin minä. Maito ei noussut rintoihin ja sinä olit nälissäsi. Sinä et itkenyt kertaakaan. Anja täti huolestui, että sinussa on joku vika. Minä sanoin, että ei ole. Minun tyttöni. Ihan niin kuin minä. Sen ainoan kerran sinä itkit, kun minä jätin sinut. Ihan kuin olisit tiennyt, että en tule takaisin Suomeen. Että sota jatkuu ja minä jään kiinni. Antti ei jää lähde. Minä ymmärsin, että sinä et olekaan niin kuin minä. Sinulla on tunteita, joita minä en tulisi koskaan tuntemaan. Sinulla on tässä kaikessa ihan joku toinen paikka. Minä en vielä tiennyt mikä. Eikö sulla koskaan ollut ikävä vaan? Kertaakaan. Minä sain viestin, että sinä olet hengissä ja selvinnyt. Pelastunut. Etkä sinä muista, kuka sinä olet. Silloin minä itkin. Helpotuksesta. Sinä pääsit eroon menneisyydestä ja muistoista. Minä olin vihdoin vapaa. Vapaa katoamaan. Tulemaan siksi, miksi minun pitikin tulla. En minä koskaan halunnut sinua. En minä halunnut olla äiti. Hirviö, niin kuin sinä ajattelet. Sä olet ihmeellinen. Kuka sä oot?
kauhun tasapaino. 1000 miestä